Hyvää päivää! Minä olen uutistoimittaja Niina Pasanen-Impiö. Seuraavaksi tähän sivuaineviikkoon ennustamme teille koulutussäätilanteen tulevalle lukuvuodelle. Ennusteeseen sisältyy myös koulutusvaroitus. Ja asiantuntijoina, LET-meteorologeina, meillä on täällä paikan päällä Pirkko Pouta Siglander. Hyvää päivää. Essi Föör Vuopala. Hyvää päivää. Ja Jari Mannonen-Laru. Hyvää päivää. Niin, meillähän on tosiaan tässä vaiheessa kevättä tilanne, että opiskelijat etsivät ja painiskelevat sivuainevalintojen kanssa. Mm-hmm. Miltä se tilanne siellä koulutussääkartalla näyttää? No hyvältähän se näyttää. Katsotaan sitä nyt hieman tarkemmin. No niin, katsotaan. Odotettavissa on vaihtelevia ja kiinnostavia opintototeutuksia oppimisen ja koulutusteknologian sivuaineissa. Ei ole hallanvaaraa. Syksystä alkaen työelämäyhteistyötä on lisätyvissä määrin, samoin myös innostavia projekteja. Monikulttuurinen ilmamassa tuo opintokartalle etelän lämpöä ja Aasian mausteita myös. Revontulet aiheuttavat LET-yhteisössä ihastelua. UV-tekoälysäteily ei tunnu iholla. Ja täällä Euroopan kartalla on jo pidempään ollut vallalla hyvin voimakas yhteisöllinen tuulenvire oppimisen ja koulutuksen alueella. Ja edelleen täältä etelästä päin näyttää nousevan varsin yhteisöllinen tuulenvire, mikä näkyy lisääntyvänä tiimi- ja ryhmätyöskentelynä niin kouluissa kuin eri työpaikoillakin. Nyt on siis hyvät verkostoitumistaidot tarpeen. Mitä tökkikö teit? Suomen yli on pyyhkäisyt laaja teknologian opetuskäytön rintama. Tänä päivänä koulussa onkin jo paljon digitaalista teknologiaa käytettävissä, mikä edellyttää opettajilta erityisen hyviä taitoja käyttää sitä pedagogisesti järkevillä tavoilla. Myös hyvin laaja sosiaalisen median rintama kulkee parhaillaan oikeastaan koko maailman yli. Aiheuttaa erityisesti Facebookin, Twitterin ja Instagramin lisääntyvää opetus- ja koulutuskäyttöä kaikilla kouluasteilla. Näköjään myös WhatsApp tekee täältä aika kovaa vauhtia tuloaan. 4G-verkon kattavuus ei enää repeile lähitulevaisuudessa ja onpa 5G-verkkokin tekemässä tuloaan erityisesti täällä Oulun alueella. Joten sosiaalisen median käyttö on nyt erittäin turvallista oppimisen ja opetuksen tukena. Entä mitä sanoo pilvitutkamme? Pilvitutkamme, tai sanotaanko pilvipalvelututkamme, on havainnut Googlen ja Microsoftin pilvipalveluiden merkittävää tihentymistä Pohjolan yllä. Ja satelliittikuvan perusteella pilvipalvelut pyörivät erityisesti Oulun yliopiston läheisyydessä, joka näkyy tässä. Varsin mielenkiintoisia uusia haasteita tulevaisuudessa on siis odotettavissa opetuksen ja koulutuksen kentällä ja myös vaikuttaa siltä, että myös on tarve oppia uusia sisältöjä. Entäpäs kun mennään tarkemmin tänne Pohjoisen ja Oulun alueelle, miltä tilanne näyttää siellä? Hyvä kysymys. Oulussa on pääosin oppimisen ja koulutusteknologian aiheuttavaa kuumotusta, joka voi jatkua vielä seuraavallekin vuosikymmenelle. Näköpiirissä on, että oman oppimisen suunnittelu, tarkkailu ja arviointi pitää edelleen pintansa oppimisen tutkimuksessa. Ja erittäin laaja itsesäätöisen oppimisen alue pitäytyy sitkeästi Suomen yllä ja rintama näyttää kyllä voimistuvan edelleen ja laajentuvan. Koulutussääkarttamme ennusteen mukaan näyttää siltä, että
Pohjoisesta päin on lähestymässä laaja ja erittäin tiheä kumpupilvialue, joka tuo huumoria ja luovuutta työpaikoilla ja kouluissa tapahtuvaan toimintaan ja oppimiseen. Ja tällä tavalla se lisää tuottavuutta ja hyvinvointia. Kiitos näistä ennusteista, meteorologit Essi Föör-Vuopala, Pirkko Pouta, Siklander ja Jari Mannonen, Laru. Tilanne siis täällä Oulussa näyttää hyvältä. Olemme näihin ennusteisiin myös varautuneet hyvin. Ja lopuksi seuraakin ajankohtainen varoitus. Hakuaika oppimisen ja koulutusteknologian sivuaineeseen päättyy 25. helmikuuta ja LET-tutkimusyksikkö suositteleekin pikaista hakeutumista ajankohtaisen oppimistutkimuksen vaikutusalueelle. Hae siis salamana, sillä myös salamatutkamme kuvan mukaan juuri nyt on oikea aika. Ja jos lisätietoja tarvitset, ole yhteydessä palveleviin LET-meteorologeihimme ja saat lisätietoja meidän sivuaineistamme. Minä olen Niina Pasanen-Impiö ja tässä oli LET-koulutussääennuste. Hyvää illan jatkoa.